semmonen kiva pikkunen. Oho, unohtu sanoa, no niin, semmonen kiva pikkunen. Niin, niin. Eli tää on tosiaankin etukurma ja nostosylinterin tappi. Pikku nykhariin. Likkääs tässä rupes olehen semmonen kiva pikkunen klappi tuolla. Tuli sitten pusla tähän hommattua ja mä, nyt on viimeinen pusla menossa. Siellä on nyt vanahat otettu jo irti ja... Jaa. Mulla ei hirviästi ole akkua, niin... Mutta joo, mä oon tässä Roklalla tuolta nostanut ja laskenut. Silloin on saanut noita tappeja tuota, niin linjaa silloin, kun niitä on... Tai niin kuin painoo sitä pois ja asennettua sitten, kun... Tänne sen aika on tullut. Siellä on uudet puslat ja... Jaa. Tuo ei ollut ensimmäinen jousi, mikä tuolta löytyi. Mulla on täällä tämmönen komia pöytä ja... Tää näyttää paljon pimiemmältä kuin täällä onkaan, kun tää on 60 fps, mutta siellä on toinen jousi ja tuohan on siis rasvanipaa. Tämä pallon jousi. Tästä näkeekin, että se pallo on tuolla. Mutta miten ihmeessä se on pystynyt tekemään 90 asteen kurvin tuolla? Sitä mä en ymmärrä. Ja tuossa on iso vaara, että se tulee se jousi ja se menee tämän tapin väliin ja täällä rupeaa tekemään pahaa tuhua. Massikasahan meni tuosta vetokoukun se hydraulinen teleskooppi pidennysjuttu, niin siinä oli justiinsa rasvanipaan jousi mennyt sinne liukutapiin ja poorin väliin ja siellä mennyt aivan miten sattuu ja sehän enää liikkunut hyvää, että moukarilla hakkaamalla se sai ulos ja kauhia tremeilöinti, että se sai uudestaan sinne liikkuun. Muuten nämä tapit on kyllä ihan kohtuullisen hyviä, että kyllä siellä niinku... Mulla oli kaikista pahin tappi tämä. No nyt sehän näkyy, se on jonkun verran kulunut, mutta sekin ihme kyllä on vaan tältä sisäpuoleen nivelestä. Eli niinku, mikä on tällä puolella. Tai joo, tässä kyllä näin kun tämän paikoillahan irrottaa, niin on kyllä ollut työllistävä vaikutus. Että tämähän nyt onnistui tämä eurosovittehe puuslat helposti. Mulla oli tuo trukkilava läjää tässä alla, että se oli hyvällä korkeudella. Ja mä siellä tuluppasin nuo letkut. Letkut jotiin irti tämän koko eurosovitteen ja vaihdettiin ne puslat ja tökkäsin takaisin paikalle. Ja täällähän on puslia joka välissä, kun nuissakin väleissä on puslat ja tuolla on kaksi pussulaa ja taas on pussula. Ja oon saanut naputtaa kunnolla. Ja eipä tässä niinku aikaa on hirveästi mennyt tuossa... Tuon, sanopa nyt tämän puslan vaihossa, vaan mulla on iso aika mennyt tässä puhdistamisessa. Kun tässähän oli, että nämä kaikki välit, kun tämä on ollut nyt kuitenkin varmaan jo, mikähän, olikohan tämä joku 2008
tai joku semmonen, kun tää on ostettu. Ja täällä ei ole mitään muuta tehty kuin paali hommaa, niin sitä on sitten rasvattu senkin edestä. Ja niin kuin tämä sovitehomma tuli ihan täynnä. Tämä on sitä nyt parhaani mukaan koittanut kaapia tikulla rapsutella, mutta tämä vieläkin aika näästi on. Kyllähän näkeekin sitten, kun nämä tippuu näitä rasvanpaloja ihan joka paikkaan ja tuollakin näkyy. Ja mulla on jo useampi säkillinen tullut rättejänä. Näissä ei ole suuri osa edes mitään pikkupyyhkimisrättejä. Täällä on semmosia, missä on heti niin kuin nyrkin kokoisia rasvaklimppejä. Useampi. Mutta joo, tässä mulla on tää uusi viimeinen pusla. Mä kerkkäsin toiseen noista rasvailla. Täällä kyllä näkee, että kyllä se oli jo aikaansa. Tämä oli kaikista pahin näistä, mikä oli. Nuo vielä pitää puhistaa. Mua kaikki nuo muut tästä jo putsailu. Tässä on vähän, että tuonne väleihin sitten, kun siellä on systeemit läjässä, niin siinä on vähän paha päästä enää siinä vaiheessa hygienisoimaan. Tai kyllä tässä vielä saa hinkata. Ja kyllä tämä ihan, vaikka pelkällä präkliinillä on jynssänyt, meneehän tuo vaseliini hyvin suojannut ajan patinalta. Mutta kyllä täällä vielä näkyy, että se oli niin kuin koko kuorma ja tuommoisessa ohuessa möniässä ja tietenkin nämä kaikki niveleseudut, niin niissä oli heti semmoista senttiikakkua ja jopa paksumpaa. Ja olisikohan vielä jossain täällä. Näin aika puhtaana nuo on pysynyt. En mä tietenkään ihan ultimaattisen järkyttyneesti oo tätä ruvennut hinkkailemaan. Siellä taitaa vielä tuolla ihan pohjalla. No joo, siellä olisi vielä mömmelöä, mitä saisi rassata. Ei se tuolla, tällä puolella se ei niin haittaa, mutta tämä toinen puoli on vähän ikävempi, kun se tippuu suoraan tuonne pakoputkeen lämpöpellin päälle ja taas saa laittaa lamppua. Mä sitä putsailinkin, tuossa on ollut semmonen ihana tirisevä pekoni aina. Aina tulee tuolta. Mä yritin avata, että jos olisi ottanut irti, mutta eihän nuo. Ei ne liiku mihinkään, kun ne on ollut aina paikoillaan. Jaa, tässä nyt samalla peräöljysuojatin ja sitä mä en kahtonut, että oliko niin se öljyisäkin jo vaihtoaika kohdillaan, kun on käynyt sillä lailla just, että on mennyt joku letkurikki tai tämmöinen ja on tarvinnut lisätä sinne öljyä, niin ei ole se tullut sitä öljynvaihtoa sitten tehtyä, kun on kuitenkin vaihdettu jo kaikki, niin on jäänyt niitä suojatin vähän sitten pitemmäksi aikaa. Mutta joo, mähän sinä mainostinkin tai esittelin sitä mun tätä pakettia, missä mulla oli ne suojattimet ja filterit ja sun muut. Mutta joo, niin se vaan. Maatalouskoneet näyttää saastasilta, kun niitä käytetään, varsinkin kun ne täällä pölyissä seisoo.
Voi sitä, kun pesis, niin tulis kuule vielä ihan kliini. Te joo, tullut tuolla TSA:lla. TSA:lla tehtyä täällä paaleja laiteltua. Joku multa joskus kerjäili videot, mutta mähän silloin teinkin tästä, että tuohan mä ei ole niin komia systeemi, mitä jossakin koululla, missä on 10 ihmistä siivuamassa aamua iltaa, mutta toimiva kuitenkin. Semmonen. On hyvä. Oi oikein, kuule biodiesel, vaikka ikä on kyllä mitä biovisseliä sinne laitettu. Tai joo, tässä kyllä näkee, niin kuin, tässä on etuakselisaakin. Tuo kohta, mikä on etukuormaa ja aisojen kohdalla, ja siihen on tippunut rasva. Ainoastaan semmoista vaseliinia, mikä on aisasta tippunut. Kyllä se on vaan melekoneen. Tuossa näkyy vielä paremmin, kun on tuommoinen oikein märkä läntti. Märkä läntti jäänyt siihen. Joo, mä oon samalla nämä koittanut putsailla heti, kun YouTube-videon teossa konsanahan, että kaikki nylätään ja maalataan, ja vaikka se menisi samaan tien paaliin kuin video ohi, mutta on muuten hieno työvaloasennus, kun toinen on ylhäällä ja toinen on alhaalla toisella puolella. Mutta. Täällä on vähän tämmönen, on tämmönen mukavaa hiljainen, ei ainoastaan joku taajuusmuuntimen tuuletin tuolla hiljaa hurisee ja täällä Faraday-häkissä ei mikään yhteydekään toimi, niin täällä on kyllä oikein semmonen. Mikä tämä nyt on tämmönen meditoiva tunne askartaa. Mutta. Mä en pysty kahtoa, että paljonkohan mulla on akkua. Mä ajattelin, että mä olisin kuvaillut tästä, kun mä asentelen tuonne tuon pussulan, mutta mä en tiedä. Mulla ei ole puhelintelinettä, että saatiin valua. Mutta mä oon tehnyt sen vaan. No, tuohon mun pitää nyt vaihtaa tuo rasvanippa, mutta mä oon vaan laittanut tuo ja tuolla sitten päntänyt lekaalla sen paikalle. Ja toinen pussula toilta puolelta, että ekana kuitenkin hyvät rasvat hinkannut sinne pintaan ja näin. Meni muuten mun premium. Mä oon tällä irrotellut kaikki pussulat. Sivustapäin on vaan niinku tuohon kohtaan ruvennut hakkaamaan, niin se on kääntänyt tuon toisen reunan tuonne sisälle. Just isän kun tässä, niin se on sitten paine lähtenyt ja se on tullut tosi näppärästi sieltä. Näytinköhän mä tätä mun pussulaämpäriä jo, täällä näitä on. Jokunen tullut jo. Tää iso osa noista näyttää vielä ihan hyviltä. Ei siellä ollut kuin muutama semmonen, mistä oli niinku tuo, mikäli joku pinnote noissa on noissa pusslissa, että se oli niinku kulunut silmin nähtävästi. Mutta kyllä se on jo huomannut, että ei enää meinaa saada noita viimeisiä tappeja reikähän, kun täältä on. Silloin kun täällä oli kauhia lönkkä, kun noita ensimmäisiä puslia laittoi, sehän meni melkein heittämällä sisälle. Ja nyt kun on viimeinenkin klappi rupia olehe pois, niin eipä meekään saa olla aivan justi eikä melkein kohdilla. Mä oon se tehnyt tässä silleen, että mä oon aina toisen puolen tapin niin laittaa tuonne toiselle puolelle, eli se on niinku kääntynyt ympäri. Idea olisi vähän se, että se puoli, missä
mikä on ollut niin kuin paino, silloin kun painetaan etukormailla alaspäin, jos nyt siellä puolella, missä niin kuin nostetaan, että se olisi vähän terveemmät pinnat toisiahan vasten. Fiksuitahan se olisi ollut vaihtaa kokonaan ne tapit, mutta eipä niissä. Tämä nyt se oli se kaikista pahin melkein, että ne suuri osa oli tämmöiset, niin sen kun näkyy niin kuin nuo kohat, mutta ei siinä mitään. Ei tunnu mitään. Tuossa kohdassa on. Pienen, mutta tämäkin on, että tuo ei pyöri ollenkaan. Se on vaan niin kuin hakkaavaa rasitusta tullut tuohon kohtaan. Mutta joo, meni tämä mun hieno halkaisutappi poikki. Tällähän mä tein palmuun siihen akselihinkiseen kiilauraa. Naps vaan, meni viila poikki. Tämähän on, nyt vähän näkyy tuon joku erittäin vanha pyöräviilan. Mutta joo, nyt sitten kun mä tällä jämällä naputin, sitähän lähti vaan mureeni vaan käteen se. Tuli tunnit täyteen, missähän mulla oli se mun korvaava työkalu. Se on kadonnut johonkin apulannan koneeseen. Joku karhottimeen tai tämmöiseen, missä on semmoiset isot niin kuin noukkiaan piikit. Oli romule ja sä poikki mennyt, niin otin siitä pätkämään, että tämähän on jotain hyvää jousiterässä, että tää kestää. Smirgeli sä tee siihen tuommoisen, ei tällä ollut hyvä. Ei tällä ihan niin nätti jälki tuu, se oikein veistää tuommoisen kauhian palaseen sieltä mäkeen. Mäkeen, mutta toimii kuitenkin. Ei tuolla ei kyllä enää mitään rautaa ruveta veistähän niin kuin tuolla. Pitää ostaa joku IKH 2 euron pyöräviilä ja siitä tehdä omaa pikku minitaltaa. Sillä ruveta sitten kaivertaha jotain Michelangelon patsasta. Mutta, tässä mä jatkaa harjoituksia. Saa tuon yhden puusulan vaihettua, niin sitten saa ruveta paukuttahan paikalle ja noita vakaajatankoja, vai miksi noita sanotaan. Ja ne mulla tuossa jo valmiina odottaa tuossa. Muista mä en tiedä, onko mun saita olla mitään merkitystä, vaikka niitä pyörittelisi tai kääntäisi ympäri se. Samalla lailla on se veto niissä aina, että mutta. Joo, kyllähän tämä vaatisi jonkun kunnon pesuun vielä, että siitä tulisi raktorin näköinen. Tai joo, siinä on kuule teille vielä kommenteissa miettimistä, että onko tämmönen keulasuojarauta hyvä, mikä ei suojaa tuota keulaa. Se on justiin sille paalilavetin reunan tasalla, niin kuin vähän näkyy. Näkyy, niin tuo on kyllä semmoinen 4,5/5 keulasuoja, että huhhuu.